Suomen merialueelle on haaksi rikkoutunut aikojen kuluessa tuhansia aluksia. Osa haaksi rikkoutuneista aluksista on arkeologisia kohteita, osa uuden ajan rautalaivoja. Meriympäristön kannalta suuri muutos tapahtui alusten siirtyessä käyttämään hiilen sijasta öljyä. Hylkyjen vanhetessa rakenteet hajoavat korroosion edetessä ja jossain vaiheessa hylyn tankeessa oleva öljy alkaa tihkua mereen. Vapautunut öljy saastuttaa ja pilaa meren ekosysteemiä. Suomen ympäristökeskus suoritti loppukesällä 2020 yhteistyössä merivoimien kanssa vedenalaisoperaation polttoaineiden poistamiseksi kahdesta hylkykohteesta. Kohteeksi valittiin 1980-luvulla haaksi rikkoutuneet pienehköt rannikkolastilaivat Hanna-Marjut ja Fortuna. Molemmat hylyt sijaitsevat lähellä toisiaan Saaristomeren kihdin selällä Ahvenanmaan maakuntahallituksen vastuualueella. Hylyt ovat myös maakuntahallituksen varautumissuunnitelmassa luokiteltu ympäristöriskikohteiksi. Molempien alusten haverin syy oli ollut hyvin samankaltainen. Uppoamiset aiheutuivat veden pääsystä sisään lastiruumaan avoimista lastiluukuista, seurauksena alusten kaatuminen ja uppoaminen. Ennen varsinaista öljynpoisto-operaatiota tutustuttiin arkistoissa molempien alusten piirustuksiin. Operaation kannalta tärkeää oli polttoainesäiliöiden sijainti ja erilaiset muutostyöt alusten ollessa vielä normaalissa käytössä. Arkistotyön ohella hylyllä käytiin useita kertoja tiedustelemassa sekä ottamassa taustanäytteitä ympäristöanalyysejä varten. Ensimmäinen tiedustelu tehtiin jo syksyllä 2019, jolloin Aranda-tutkimusalukselta kuvattiin hylkyjä robottikameroin ja aluksen monikeilaimella. Tutkimuksia jatkettiin keväällä 2020. Tiedusteluretkien avulla laadittiin hylyistä kolmiulotteisia kuvia jatkosuunnittelua varten. Sukelluksiin myös varmistettiin, että kohteisiin meno on turvallista. Merivoimien ja Rajavartiolaitoksen henkilöstöä koulutettiin hylkytöihin sekä päivitettiin töissä tarvittavia laitteita ja varusteita. Ettei sillä suurilla kierroksilla aiheuta sitä, että se palaa se teräsiä vaan sen takia. Varsinainen öljynpoisto-operaatio käynnistyi elokuussa 2020. Merivoimien öljyntorjunta-alus Hylje lähti kotisatamastaan suorittamaan tehtävää, mukanaan tarvittava laitteisto ja laiva- ja sukeltajaryhmä. Hylkyen luo saavuttuaan Hylje ankkuroi itsensä usean varppausankkurin avulla suoraan ensimmäisen kohteen päälle. Ensimmäisenä kohteena oli noin 40 metrin syvyydessä makaava Hanna-Marjut. Polttoainesäiliö sijaitsi lastiruumassa aluksen hyttirakennuksen alla. Tankkiin pääsemiseksi raivaaja sukeltajat poistivat osan ruumaa peittävästä ponttiseinästä. Polttoainetankki pystyttiin hyvän alkusuunnittelun ansiosta tyhjentämään kahdessa päivässä. Ajaa se varovasti loppuun asti, niin että saadaan ne kierteet tehty. Seuraavaksi siirryttiin alle merimailin päässä makaavalle Fortuna-hylylle. Hylky makaa oikealla kyljellään noin 30 metrin syvyydessä keula kohti pohjoista. Sukeltajat poistivat hylyn ruumasta vanhaa suojalankutusta päästäkseen käsiksi polttoainetankkeihin. Ensimmäinen tankki tyhjennettiin nopeasti, mutta toinen todettiin tyhjäksi. Rikkoutuneesta tankista polttoaine oli valunut aluksen keulapakassa olevaan taskuun. Taskusta poistettiinkin yli 3 tonnia polttoainetta. Tässä on Hanna-Marjutin ensimmäisestä tankista 6 dieseliä näytepullo. Sitten loppuvaiheessa siihen rupesi tulee vettä mukaan. Tää kuitenkin näkyy, että ehkä noin 50% tästä pumppausmäärästä oli vielä öljyä.
Me sit lopetettiin siinä vaiheessa, kun oli enää vettä. Tällaista tavaraa löytyi sitten semmoisesta öljytaskusta, joka oli jäänyt sinne ruumaan, joka ei ollut missään tankissa. Tämä on ihan puhasta öljyä, näyttäisi polttoöljyltä, se on punaista. Ja tässä on sitten 2000 litraa, 2500 litraa näiden välillä pumpattu tämmöistä materiaalia. Nyt maanantaina ennen 10 on taas ollaan samassa polttoainesäiliössä kuin mistä tämä on tullut. Ja vaan porattu ylemmäksi sitä, niin aika hyvä tuotos. Siellä on vettä hyvin vähän ja tämä on puhdasta dieseliä. Yhteensä molemmista hylyistä kertyi vedensekaista öljyä lähes 21 tonnia. Kokonaisöljymääräksi arvioitiin noin 15 tonnia. Operaation kokonaiskesto oli alle 2 viikkoa. Kihdin selällä toteutettu öljynpoisto-operaatio oli osa Suomen hallituksen vesiensuojelun veden vuoro tehostamisohjelmaa. Maamme merialueella makaa vielä lukuisa joukko ongelmahylkyjä, joiden aiheuttama ympäristöuhka tulee poistaa. Hylkyihin liittyvää tietoa tarvitaan lisää. Läheskään kaikkia hylyistä aiheutuvia ympäristöuhkia ei vielä tunneta.